Ei, ja täällä taas. Haikita sen mun panoksi. Tee. Tulos tai ulos? Eikö se ole euro sella? Ei, mut se ei mene tasaa silloin nuo. Se on vittumassa, tuli kuin 50 senttiä. Niin... Tuplausta. En minä harrasta tuplausta. Se on kyllä totta. Joo, poro sieltä. Ei ole tullut poroa nyt vähän aikaa. Että... Noitakin saisi tulla se 4, no 5. Vielä kertaakaan sanoin, että hemmetin lyhtyjä 5 kappaletta. Tää on koko tämän viikon vähän tää kone sille, ettei antanut yhtään mitään. Laittaa jotain vitumasta paukkua. No, vois antaa se paukun mulle, mä oon kumminkin rahoittanut tää nyt ihan hyvin tässä näin. Tällä viikolla varmaan 6-70 tunken. Hyvin vittua oikeesti. Peliongelman ihminen. En pahasti. Ja tulos taisi olla, että ulos. Ja anto vielä muutama. Oho. Noni, eka. Ei vittu mitään juttuja sit. No ja heti tuo bonus tohon noin pilaamaan. Se on aina ihan standardi. Silloin kun sitä ei halua sen, niin se tulee. Tai sit se olisi tullut poro. Ei bonusta, ei poroja, ei vittu mitään. Ajattelin, kun toi äsken, että kuultaiset moni tommokin. Sulutin silloin, kun se on se birdi tossa. Ja tulos tänään oli ulos.